Vuonna 2016 erämaateatteri Operaatio Paulaharju esiintyi Utsjoen Kevolla. Metsähallitus järjesti opastetun ryhmävaelluksen ja me päätettiin kaverini Jyrin kanssa lähteä ryhmän mukaan. Nähtävän näytelmän tarina on tosi vanha, satoja, ehkä tuhatkin vuotta. Päähenkilö Suongil on ilmeisesti metsästäjä-keräilijä. Kalojen ja lintujen lisäksi hän metsästi peuroja. Kyseessä on villi tunturipeura. Se hävisi Suomesta 1800-luvulla. Samuli Paulaharju käyttää novelleissaan värikästä kieltä ja outoja sanoja. Esimerkiksi näytelmässä käytetty termi juovsattaminen liittyy villipeurojen metsästämiseen. Hyvän metsästäjän ajateltiin juovsattavan, eli manaavan ja kutsuvan riistaa luokseen. Parin päivän vaelluksen jälkeen porukkamme pääsi perille Akukammille. Kammin läheltä löytyy myös opasteet teatterin näyttämölle. Tuossa edellisiltä kesiltä, eli nyt se tuhannen raja poksahtaa rikki tuolla Siidassa, missä on sitten maanantai-ehtona esitys niille, jotka eivät jaksa vaeltaa ja ovat siihen luvan pyytäneet. Ja tosiaan näiden esitysten aiheena on Samuli Paulaharjun ainoan kaunokirjallisen teoksen Tunturien yöpuolta novellit. Nyt on 15 ja niistä me on näitä pienoisnäytelmiä dramatisoitu ja harjoitettu, joista nyt näette sit kolme kappaletta. Ja Paulaharjuhan sotien välissä kulki laajasti koko, mitä Lapinmaaksi tai Saamenmaaksi voi kutsua läpi, eli myöskin Ruotsin-Lapin alueilla, Norjaan kuuluvilla alueilla, Venäjälle kuuluvilla alueilla ja kolus tietenkin tämä Suomen Lapin läpi kotasin. Ja nämä Tunturien yöpuolta kokoelman novellit,
Niiden kaikkien lähtökohta on tämän tiedemies Paula Harjun löytämät ja keräämät perinnetarinat. Hän valitsi erityisesti tällaisia luonnollisen ja yliluonnollisen välillä kulkevia ikään kuin kummitusjuttuja tähän novellikokoelmaansa ja muunsi ne moderniksi sanataiteeksi. Siksi se kirja on niin tärkeä. Se juuret on 1000-vuotisessa historiassa, mutta se on terävää suomalaista kirjallisuuden avantgardea sitten lopputuloksena. Ja juuri tämä ristiriita tekee sitten merkittävän hedelmällinen ristiriita. Ja nämä tarinat, ne tulee eri puolilta tätä hänen tutkimusaluettaan, mutta myös ajallisesti on syvyyseroja. Jotkut tulee hyvin lähelle sitä sen aikaista keräilijän todellisuutta, sitä Lappia, missä hän kulki, ja jotkut taas erittäin syvältä menneestä. Ja tämän kesän uusi juttu, jonka me ensimmäiseksi esitämme, Suongil suuri noita, on sitä ajallisesti vanhinta kerrostumaa Paula Harjun kokoelmasta. Se on esikristillinen ikivanha myytti. Ja johtuen sen laadusta, niin päätimme tehdä siitä oopperan, joka jotenkin tuntui vastaavan sen tarinan ehtoja. Ja sillä me aletaan Suongil suuri noita. Näiden esitysten välissä on aina pienen pieni toinen roudaustauko, jonka aikana nämä pölkyt asetetaan uudeksi näyttämökuvaksi uusiin paikkoihin. Ja mä kerron aina sit seuraavasta jutusta pienen infon. Nämä tauot kestää minuutin tai kaksi. Mutta nyt siis Suongil suuri noita. Suongil suuri noita, Suongil suuri noita, Suongil suuri noita, Suongil suuri noita, palaa aina ylpeänä, ylpeänä aina palaa kyyntöretkeltään. Viikoksi ja lintua toiseksi viikoksi. Näin vain Suongil suuri noita. Viljaa ja viljaa saa. Suongil suuri noita. Saa. Kyllä illetkin saa. Ei tarvitse muuta kuin mennä järvelle melomaan ja heittelemään verkkoja sinne tänne. Jo saa kohta nostaa kaloja niin paljon kuin kehtaa. Ja kun hetkisen kiertelee takaisin automaita ampua paukutellen, niin jo on lintuakin kylliksi. Suongil suuri noita, viljaa saa, Suongil suuri noita, viljaa saa. Kun Suongil juoksattaa villipeuroja yöksien tunturien takaa, silloin erämaassa syntyy suuri pyytö! Silloin koko Lapin kylä lähtee liikkeelle! Suongil, parhaana miehenä! On silloin erämaassa elämää, huutaa ja ähinää, ja villitokka kolhitaan viimeisen koparaan! Kylän jokaisessa turvekömmänässä höyryävät täydet lihakattilat. Ja niiden ääressä mässäillään pitkät pimeät. Maataan ja nukutaan, tuhistaan ja röyttäillään. Röyttäillään ja mässäillään.
lisätään liemisin naamoin, syödään peuran kuuta. Ihmeskellä ydinkontteja eletään, yläkyläisyydessä eletään, yläkyläisyydessä. Suomi on suurin noita, viljaa saa, Suomi on suurin noita, viljaa saa, Suomi peuroja juoksattaa, yli yhdeksien tunturien. Suomi suurin noita, viljaa saa. Suomi suurin noita, viljaa saa. Peura kulkuu tuonne, peura kulkuu tänne, ei tottele peura. Suomilia, Suomil peura ei juoksattaa. Suomil suurin noita, viljaa saa, Suomil suurin noita, olet suuri noita sie. Väärti. Suuri ja väkevä. Saat kalaa, saat lintua, saat vaikka mitä. Sie hyvät taurat laitat, hyvät lintukeitot. Mutta et keitä väärti mettoa ja siikaa samassa kattilassa. Kiurin Evvan keitti. Mutta Evvan onkin hyvin suuri noita. Valehtelet. Ei keittänyt. Keitti! Mie katoin ja sitten syötiin keittoa Evvanin kanssa. Evvan on hyvin väkevä noita. Keitti mettoa ja siikaa. Siinä olikin oikea autalintu. Katohan kuinka suuri peräkumppi. Suuri on. Mutta kiurin Evvan. Keitti meton ja siian samassa kattilassa ja ne vasta suuria oli. Mutta sie et keitä. Et ole niin suuri noita kuin Evvan. Keitän miekin. Et keitä, et uskalla. Keitän miekin. Et keitä, et uskalla. Evvan keitti, keitti kuin keitti. Evvan, mikä Evvan keitti. Noita ole. Evvan keitti, keitti kuin keitti. Evvan keitti. Noita ole. Et keitä, et uskalla. Et keitä, et uskalla. Evvan keitti, keitti kuin keitti. Evvan keitti. Ei kiurille vaan mikä noita ole. Keitän miekin, keitän miekin. Suomi suurin noita. Keitän miekin,
keitä et uskalla. Keitän miekin. Et keitä et uskalla. Keitän miekin. Et keitä et uskalla. Suomi sieppaa ison nattilan. Työntää äkäisesti sen haloihin. Paiskaa siihen siihen ja metson laittaa alle ankaran tulen. Paiskaa siihen siihen ja metson laittaa alle ankaran tulen. Tuli tohisee ja vinku oudosti. Keittovesikin kuhisee kovin kummallisesti. Kattilasta kuuluu kuin kipeää kitinää ja valitusta. Ai, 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 sekä vihaista sinä pitkää vihan sinä. Kattilan keitokset, metso ja siika silloin äkkiä liikahtavat kuin olisivat eläviä. Siika potkaisi pyrstöllään ja ponnahtaa. Toiselle puolen kiehuva pataa. Metso siiven tynkiänsä kähdyttää. Ja vastaiselle puolelle vierähtää. Keittovesi alkaa yhä oudommin porista ja kohista. Siika! Toiselta kuuluu, kuin metson potkotus, metson potkotus, potkotus. Vesi kaivautuu keskeltä syvälle kuopalle ja kohaa toiselta sivulta siian ympärille. Toisella taas peittämään metsoa. Yhtäkkiä keittovesi säätää. Samalla kun kattila pamahtaa. Tappaleiksi ja palaset lentävät ympäri kotaa. Kotaa! Ei keittänyt kiurin Evvankaan, ei keittänyt kiurin Evvankaan, ei keittänyt kiurin Evvankaan. Siinä meni pyytös. Ja pyytö onnes! Tyhmä! Kertaa aion lähteä järvelle, mutta käyn pian tieltä takaisin. Kerran pääsen rantaan saakka ja vien verkotkin veneeseen, mutta silloin nousee mieleeni epäilys niin, etten uskallakaan lähteä. Mutta viimein suongil päättää koettaa kaiken uhallakin. Nostan luonto.
autoni ja manaan väkeä avukseni. Kohta se nähdään, Koranus! Koranus! Mutta kun Melon järvellä, jossa siiat päivänpaisteisella pinnalla myötäänsä maikkuvat, musta tuu mieleeni metson ja siian keittoyritys. Ja kova nosto luonto rupeaa kohta painumaan. Satipa ei tule mitään. Ei ainoatakaan siikaa eikä taimenta. Vain jokin aaven ja hauen penikka. Synkkänä meloskelen rantaan ja kiskon raskalta tuntuvan tyhjän veneeni maalle. Työnnän kurjan saaliini kurppaan ja hiivin kömmänääni. Ei ole koskaan täysinäisinkään kalakontti tuntunut näin raskalta. Kala onni on mennyt, mennyt, mennyt. Kylän laitoja kierrellen saa ukko nyt hiipiä kotiinsa. Sitten suongel kerran taas äräisenä nostaa luontoansa. Mana, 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 väkeä avukseen, väkeä avukseen. Ja vihan täytisenä lähtevä, ja vihan täytisenä lähtee metsän viljaa pyytämään. Suongil näkee puussa komean metson suuren mustan linnun, joka istuu petäjän latvassa. Istuu, istuu, tönöttää vain ja kummasti kääntelee päätään. Ja kummasti kääntelee päätään. Suongil kyllä suongil.
kaata suongilkaan. Suuri noita, metsoa siikaa yhdessä keittää. Ja lähtee lentoon tunturiin. Mutta ei tuu vähäistäkään siipien toinaa. Olisi pitänyt tietää tämä ilmankin. Ei asu metsän väki sovinnossa vedenvään kanssa. Eikä niitä koskaan kostamatta panna yhteen. Ei ole suongil suurinoita, ei lintua saa, ei kalaa saa, ei peuroja saata. Suongil suurinoita, ei enää koskaan viljaa saa. Satipa ei olekaan. Suongil ei saa enää siikaa. Ei lintua. Ei saata enää peuroja juopsattaa. Mutta suongil taitaa lähteä pois, kun häntä ei enää tarvita. On suongil vielä niin suuri noita, että uskaltaa lähteä. Hän menee rantaan ja puttaisee veneen järven ylpäätään. Roikkaisee siihen ja lähtee melomaan. Meloja kohti järven lusua, josta jo kuuluu patunan pauhu. Josta jo kuuluu patunan pauhu. Alhaalta tummasta yöstä kumottavat köönkään valkoiset pauhut. Köönkään valkoiset pauhut. Harmaat usvat nousevat sauhuna ylös ja koski ärjyy. Koski ärjyy kuin vihainen peto, koski ärjy kuin vihainen peto, vihainen peto, vihainen peto, vihainen peto. Veneen perässä pystynä seisoin, suongil pimeän hämyssä ohja pienen purtiilonsa kohti kovinta pauhua. Purtiilonsa kohti kovinta pauhua. On suongil niin surinoita, että uskaltaa patunaan laskea. Kuin ammuttuna vene syöksyy könkään. Kaikki nielevän niskaan, kaikki nielevän niskaan, kaikki nielevän niskaan, kaikki nielevän niskaan. Ja katoaa kuohujen valkoiseen pärskeeseen. Suongilin mela vain vilahtaa ja tumma lakki läikähtää. Kun suuri noita pystynä seisoo, veneen perässä suuri noita pystynä seisoo. Suuri
noita pystynä seisoo. Suuri noita pystynä seisoo.